Nyt. Ui, kun pääskö suoraan sinne äsken? Ei, oli vähän semmoista. Kyllä meni tuurilla tuo. Vieläkin puolustetaan hyvät miehet, kun se karkaa tuon kiekko, se pääsee heti yksin. Hyvä heitto. Oho, oho, vavu. Ui, tunnetti. Täällä on pakkipakki. Vielä tulee laajetta, vielä tulee verran, vielä verran, ei. Eero Valtteri! Mä oikin.